Jatkakaa, mä en jaksa puhua. Jes, saadaan juustokissa seuraa. Tänään vaan hiljaisempi päivä. Mä en oo pitkään päivä. Vähän hankala, kun ei kuule sua, mut mulla on niin heikko kuulo, et... Laita toinen Okei, no joo. En tiedä mitä tässä on käynyt, tässä kuulen ne pelit. Tuttu match-up tää mulle. Osa pintasin itse asiassa tänään. Ei, pistää tässä MK-ryhteen siihen. Joo. Hyvä Antti Erik. Punish. Palasta, eikö se X-lungen nyt? -1. Joo. Ai nyt X! Ei saamari. Kato, Magic Pixeli. Oho. Let's keep it up! Fight! Ja tässä on vähän vaikeet. Tässä on vähän vaikeet koodilla. Tää pitää niinku olla se HK-ruffioni niin kohdallaan, mut se on hankalaa. Eikö sillä MP:llä? MP-ruffian. Ei kun siis ihan sillä nyt. No siis toi dive-kikki tulee vähän sellaista kulmasta, se on vähän vaikeet. Tuo niin edestä, et se ei oikein. Toi on punish, hyvä punish. Ja se on siis siinä. Eikö saa vielä tän julkulen? Joo. Ai niin, ja sit se kulma se maksetaan vaikka joo. Mitkä lunget saa ton jälkeen? Onko se LP? Mä käytän kans, mut mä oon aina miettinyt, että ehkä saa jotenkin paremmin noit. Tässä on kyllä ihan ok, että sonettaa kivillä itse asiassa tässä matchupissa. Toi on niinkä, että tohon väliin ei voi tehdä zonkkia. Se häviää ihan suoraan. Vähän heikko punishi. Se aina Antti erää jabilla. No niin hyvä. Sit punishista. Ai mi... Eikö jabi Antti? No se tekee vähän heikosti damagea, mut kyllä se toimii ihan hyvin. Se olisi niinku vähän antaa silleen vastustajalle lisää pelkoa, et ei kannata hyppää sisään. Et se jabi ei oikein. Oi, hidastus. Nyt overheadi, muista overheadi koodi. Sä ainakin saa yrittää. No niin hyvä. Nyt sais kyllä olla vähän enemmän valmiina sen ruffianin kanssa mun mielestä hittää. Toi oli hyvä Antti. Se on aika kalliita. Sillä ei paljon tavoin Joo. Missä on safe jump ajatukset? Mä haluaisin vähän enemmän kyllä nähdä nyt noihin ton shoulderiin focus dash eteenpäin vaikka punishia tai sit ultraa. Tulee niin sika paljon nyt niin. No ei. 1-0 joo. 1-0 Shaleilla. Ai vittu, et sä tulee edes äsytästä. Kato. Se oli ihan jäl. Ois pitänyt mashaa. Päivän ensimmäinen 1-1. Ai okei. Ei nähdä vaan. Ai okei. Hyvä HP. Punish. Miksi? Oi hitto. Nyt kyllä tulee vähän random damage. Siinä oli se EX Criminal Looperi, jonka pystyy heittämään nyt tässä versiossa. Siinä mä olisin halunnut nähdä Lightti DPn Junilta. Se olisi kiva nähdä just, että Shady oppisi ton, et jos se dive-kikki whiffaa, kun toinen hyppää, niin sä voit tehdä sen. Hyvä hit confirm. Ja siinä olisi ollut kiva taas nää ultra tai jotain. Noista
Harvoin Will the tide of battle moni pelaaja ei tiedä tätä Roblox-hengiä. Tosta saa juupia, mut Kyllä nyt juna päällä tuolla teillä. tohon hyvä Anttu ees. Hyi. No tossa kyllä vaan hirveesti tehdä. Noniin, mennään vetää. you wins.